Luen sunnuntain evankeliumin Markuksen evankeliumin luvusta 10, jakeet 32-45. Nousemme kuuntelemaan Jumalan sanoja. Kun ne sitten nousivat Jerusalemiin vievää tietä, Jeesus kulki muiden edellä. Opetuslapset olivat ymmällä, ja heidän perässään kulkevat ihmiset alkoivat pelätä. Silloin Jeesus kutsui taas luokseen 12 opetuslastaan ja alkoi puhua heille siitä, mitä hänelle oli tapahtuva. Menemme nyt Jerusalemiin, ja ihmisen poika annetaan siellä ylipappien, lainopettajien käsiin. He tuomitsevat hänet kuolemaan ja luovuttavat hänet pakanoille. Ja nämä pilkkaavat ja sylkevät ja ruoskivat häntä ja tappavat hänet. Mutta 3 päivän kuluttua hän nousee kuolleista. Jaakob ja Johannes Sebedeuksen pojat tulivat Jeesuksen luo ja sanoivat, opettaja, meillä on sinulle pyyntö, suostuthan siihen. Mitä te haluatte minun tekevän, kysyi Jeesus. He vastasivat, kun kirkkautesi tulee, anna meidän istua vierelläsi toisen oikealla ja toisen vasemmalla puolella. Jeesus sanoi heille, te ette tiedä, mitä te pyydätte. Onko teistä juomaa sitä maljaa, jonka minä juon? Voitteko te ottaa sen kasteen, jolla minut kastetaan? Voimme, he vastasivat. Silloin Jeesus sanoi heille, sen maljan, jonka minä juon, te vielä juottekin. Ja sillä kasteella, jolla minut kastetaan, kastetaan myös teidät. Mutta minä en määrää siitä, kuka istuu oikealla ja kuka vasemmalla puolellani. Ne paikat ovat niiden, joille ne on tarkoitettu. Kun muut 10 kuulivat tästä, he suuttuivat Jaakobille ja Johannekselle, mutta Jeesus kutsui heidät luokseen ja sanoi, te tiedätte, että ne, jotka ovat hallitsijan asemassa, ovat kansojen herroja ja maan mahtavat pitävät kansoja valtansa alla. Niin ei saa olla teidän keskuudessanne. Joka tahtoo teidän joukossanne tulla suureksi, se olkoon toisten palvelija. Ja joka tahtoo tulla teidän joukossanne ensimmäiseksi, se olkoon kaikkien orja. Ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi kaikkien puolesta. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Ajattele mielessäsi tällainen tilanne. Ystäväsi kertoo, että hän on sairas. Ja hän on niin pahasti sairas, että hän siirtyy saattohoitoon. Siis sellaiseen paikkaan, jossa ei enää hoideta sairautta, koska sitä ei enää voi hoitaa. Mutta hoidetaan kipuja ja saatetaan kohti kuolemaa. Siinä paikalla on myös toinen ystäväsi ja hän sanoo, ihanko totta, mihin saattohoitopaikkaan olet menossa? Tämäpä sattui. Olen kuullut, että sinne haetaan kesätyöntekijöitä. Tai siellä on avoinna pidempiaikainenkin työ. Ja se kiinnostaisi minua, kun nyt kerran menet sinne ja varmaan tutustut paikan johtajaan, mainitse minut ja puhu sen puolesta, että saisin tuon paikan. Haluaisin siihen todella. Mitä ajattelisit tästä ystävästä, siis hänestä, joka pyytäisi tällaista? Suurin piirtein näin Jaakob ja Johannes toimivat Raamatun kohdassa, jonka luin, tai he toimivat vielä tyhmemmin. Jeesus oli juuri kertonut, mitä hänelle tapahtuu. He menevät Jerusalemiin ja siellä hänet tuomitaan kuolemaan. Häntä pilkataan, syljetään, ruoskitaan ja surmataan, ristiinnaulitaan. Ja Jaakob ja Johannes sanovat, järjestä meille hyvät paikat valtakunnassasi. Toinen oikealle ja toinen vasemmalle puolellesi. Ja toiset opetuslapset suuttuvat tästä. Mutta tuskin siitä syystä, että heidän mielestään nämä 2 toimivat tyhmästi, sopimattomasti, loukkaavat Jeesusta. Se, mitä Jeesus sanoi sen jälkeen, kun nämä muut olivat suuttuneet, antaa ymmärtää, että nämä muut ajattelivat, että nuo 2 saavat nyt parhaimmat paikat
ja minullehan sellainen kuuluisi. Jeesus sanoi, ettei tulisi olla kuten kansojen herrat ja maan mahtavat, vaan niin kuin palvelija. Ja sen hän sanoi, ei vain niille kahdelle veljekselle, vaan kaikille 12. Ei tilanne tajua, ei myötätuntoa, suuttuivat. Eivät hienoja yksilöitä, Jeesus sanoi heitä jossakin toisessa kohdassa vähäuskoisiksi. He nukahtivat, kun ei olisi saanut, ja he jättivät yksin, kun ei olisi pitänyt jättää. Ystäväni kertoi jutelleensa tuttavansa kanssa. Tämä tuttava oli sanonut, minusta kristinusko ei ole ollenkaan niin hienoa kuin tämä minun oma uskontoni. Ja hän perusteli tätä sillä, että kristinuskon keskeiset henkilöt Raamatussa eivät ole sankareita. He eivät aina toimi hienosti ja oikein, eivät osaa ja tajua, he eivät usko järkkymättä, he voivat langeta karkeisiin synteihin, he ovat tällaisia. Totta, ja juuri tämä on kristinuskossa niin hienoa. Jos Jeesuksen lähimmät olisivat olleet hienoja sankareita, ajattelisimme, sellaisia hänen omiensa pitääkin olla. Ja minä en ole. Miten hienoa, että eivät edes ne lähimmät olleet, mutta he kelpasivat Jeesukselle. En ole minäkään, mutta kelpaan hänelle, hänen omakseen ja jopa hänen käyttöönsä. Oletko ihmetellyt tätä asiaa Raamatussa Johanneksen evankeliumissa? Siellä yhtä opetuslasta kutsutaan Jeesukselle rakkaimmaksi opetuslapseksi. Miten jostakin voidaan sanoa noin rakkain opetuslapsi, jota Jeesus erityisesti rakasti? Tämä rakkain opetuslapsi lienee Johannes, ja hän lienee itse kutsunut itseään Jeesukselle rakkaimmaksi. Ajatteletko melkoista ylpeyttä? Ehkä siitä ei ollut ollenkaan kyse, mutta kyse oli tästä. Johannes oli se opetuslapsi, joka pyysi niitä parhaimpia paikkoja, kun Jeesus oli kertonut kuolemastaan. Ja muutakin vastaavaa, ei erityisen hienoa, Raamattu kertoo hänestä. Ehkä Johannes ajatteli, että tuollainen olin ja tuollainen olen. Noin tyhmästi toimin ja kuitenkin sain ja saan olla Jeesuksen omien joukossa. Hänen täytyy rakastaa minua ja aivan erityisesti, erityisen paljon. Sinä voit ajatella samalla tavalla, jos tuntuu, että kyllä muista on, mutta ei minusta, koska en ole tämän parempi. Ajattele, olen Jeesukselle erityisen rakas. Hän rakastaa minua eniten, niin paljon, että minäkin kelpaan hänen omakseen. En tarkoita, että on ihan sama, miten tilanne tajuttomia olemme, miten sopimattomasti käyttäydymme, teemmekö väärin vastoin Jumalan tahtoa, ei ole sama. Mutta mekin, jotka emme osaa, jotka lankeamme, jotka toimimme tyhmästi, olemme toimineet, saamme kuitenkin olla Jeesuksen omia. Kenen varaan? Kuka on tärkein? Meidänkö ja toisten ihmisten varaan, meidän, jotka olemme tällaisia, vai Jeesuksenko varaan? Tietysti hänen varaansa. Tietysti hän se tärkein, emme me ihmiset. Hän, joka meni Jerusalemiin, kuoli puolestamme, nousi kuolleista, kulki sen tien, jonka isä oli suunnitellut. Mitä se tarkoittaa, että hänen varaansa ja
hän se tärkein. Kuka päättää, miten asiat ovat? Ketä me kuuntelemme? Ja tarkoitan nyt niitä kaikkein suurimpia asioita. Onko Jumalaa ja millainen hän on? Miten hänet opitaan tuntemaan? Onko meissä ihmisissä synti vai onko sisimpämme sitä kultaa? Miten pääsemme Jumalan luo, miten pelastumme? Mikä on oikein ja mikä väärin? Mikä on Jumalan tahto? Jeesuksen varaan annetaan hänen kertoa, miten asiat ovat, ja hän kertoo ja puhuu meille Raamatussa. Ja kun on kyse pelastumisesta, taivaaseen pääsemisestä, kadotuksen välttämisestä Jeesuksen varaan. Hän on tehnyt kaiken, mitä tarvitsen, että pelastun. Hän on kuollut puolestani ja noussut kuolleista, ja se riittää, mitä hän on ja mitä hän on tehnyt. Minä en pysty tekemään mitään sellaista niin hyvää, puhdasta ja kaunista, että se riittäisi Jumalalle ja pelastaisi minut. Onneksi ei tarvitsekaan. Jeesuksen varaan ja kokonaan hänen varaansa. Ja hänen varassaan pelastun minäkin tällainen ja sinäkin. Ajattelemmeko, että Jeesuksen varaan ja hän on se tärkein, siitä kertoo usein se, minkä aseman annamme sille, että luetaan Raamattua, kuunnellaan siinä Jumalan puhetta, kerrotaan evankeliumia, hyvää uutista Jeesuksesta, julistetaan synnit anteeksi, vietetään ehtoollista, kastetaan ja puhutaan kasteesta. Jos nämä jäävät pieneen rooliin tai sivuun ja muusta tulee tärkeämpää, yleensä ihminen korostuu. Mitä minä ja mitä joku toinen? Jos nämä ovat se keskeisin asia, uskon elämässä, seurakunnan kokoontumisessa, Jeesus korostuu. Hän se tärkein ja hänen varansa. Jeesus sanoi, että suurin on se, joka palvelee. Varmaan se tarkoittaa asennetta. Ensiksi en minä, minun haluni, urani ja hyvinvointini, vaan useimmin toinen ja toiset, mikä auttaa ja hyödyttää toisia. Tämä asenne Jeesuksen mukaan suurta. Varmaan palveleminen tarkoittaa tehtäviä, ja sellaisia tehtäviä, joihin ei ole helppo saada tekijöitä, koska ne eivät ole niin mukavia, niitä ei arvosteta suuresti, niissä ei saa huomiota ja kunniaa, mutta niiden tekijöitä tarvitaan. Toiset tarvitsevat ja minä itsekin sitä, että näitä tehtäviä tehdään. Mitä tällaisia tehtäviä on kotona, työpaikalla, koulussa tai seurakunnassa? Voitko sinä palvella niissä? Jeesus sanoi, että se on suurin, joka palvelee. Senkään takia ei meidän ihmisten varaan, että meille on tavallista, että me kyllä kehotamme tekemään, käskemme toisia, mutta emme itse tee tai teemme niin huonosti ja vähän. Senkin takia Jeesuksen varaan, että hän ei tee näin. Hän käski palvella ja palveli itse enemmän ja paremmin kuin kukaan muu. Aina kun Jeesus käskee jotakin, ajattele, tämä käsky kertoo hänestä. Hän tekee juuri noin ja paljon enemmän ja paremmin kuin kukaan ihminen. Hän käski osoittaa rakkautta ja hän itse rakastaa enemmän ja paremmin kuin kukaan. Hän käski antaa anteeksi.
ja hän itse antaa anteeksi enemmän ja paremmin kuin kukaan. Ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi kaikkien puolesta, niin Jeesus sanoi. Hän käytti usein itsestään tuota ilmaisua ihmisen poika, ja se tarkoittaa, että hän on ihminen. Ja hän on myös Jumalan poika, siis Jumala, Jumala itse. Ja hän palveli ja palvelee meitäkin. Ajattele, Jumala ja ihminen, ja hän palvelee meitä, ihmeellistä. Hän antoi henkensä puolestamme. Ja nytkin, tässäkin, hän palvelee. Saat anteeksi kaiken ja senkin synnin, jota nyt erityisesti ajattelet, joka painaa sinun mieltäsi. Sekin on sovitettu ja anteeksi annettu. Olen antanut henkeni sinun puolestasi. Niin hän sanoo meille, sinullekin ja palvelee meitä. Ja hän palvelee meitä ehtoollisella tänäänkin. Hän antaa meille itsensä ja sen, mitä hän on hankkinut meille. Ja hän palvelee meitä ilman ehtoja ja vaatimuksia lahjana. Jokainen, jolle kelpaa saa, mitä hän antaa, kelpaa hän meillekin. Hän, joka palvelee meitä eikä aseta ehtoja, sanoo, palvelkaa toisianne. Ei siksi, että sitten saamme, jos palvelemme, vaan siksi, että olemme saaneet ja saamme lahjana niin paljon kuin tarvitsemme. Ajattele usein tätä. Ei siksi, että saamme, jos palvelemme, vaan siksi, että olemme saaneet ja saamme lahjana ilman ehtoja ja vaatimuksia. Ihmeellistä.